Bora, Nito. Vitor Roma! Mä tungin tän sun perseeseen. Hellästi. Mä vittu miekelaan felmatoimaa! Mitä vittua sä selität? Sä tulit tänne Auschwitzista! Mä en ois likainen juutalainen! Mitä sä selität? No kyllä sen on ainakin rahanahne oot. Joo, mutta ainakin mä voin ostaa sun mutsilta pilloa. Sitä halpaa ja hyvää. Sä oot homo! Tapellaan vitu homo! Tämä maa ietoutuu, ikkautuu, seinä ieti, läpi paska. Vittu ne eri. Seinä menee läpi paskana, mitä vittu tää tapahtuu. Homo perkele. Jou, jou. Vittu suola. Mä hakkaan läpi paska. Jou, jou. Sä olit se mustempi ne eri, vittu homo.